Joo, mä tuun ihan kohta. Mä ajattelin tästä nyt vanhojen muistojen kunniaksi pistää vlogia pystyyn. Ootko ihan tosi onko se protokollia ulkopuolelle laittaa se menneisyyteen vai? No, en mä tiedä sitten, mikä se oli se raja sitten. No, siis 2020 vai? Joo, 2020. Okei, okay, mä pysyn näitten parametrien sisällä kyllä. Joo, kyllä. Mä en tiedä vittu. Niin. Kai se toimii, joo. Toimii. Well, hello there. Se on Vespa tästä tuo morjesta. Älkää kertoko sit tuolle kapteenille, että meitsin laite ei nimittäin toimi. Toi aikakoodaattori on vähän nyt vinossa, että siinä on sellainen pieni probleema. Kun ensinnäkin mä joutuisin ottaa tämmösen halvan versio. Tää Kreativin valmistama Gen. Tää on tarkoitettu nimenomaan aikamatkaajille, koska tässä on semmoista vanhaa klassisuutta, vanhaa retroa vähän. Mut kun tässä on se ongelma, että tää ei oikein toimi. Et viimeksi kun mä menin pari vuotta eteenpäin, niin tää hyppäs 2 päivää eteenpäin. Ja mä kyllä sit fiksautin tol meidän laivakapteeni sähkömiehellä, niin Mörölle vaan terveisiin, niin hyvin hommat toimii siellä, kai tää nyt sit vörkki, että mä toivon, että tää sit nyt vuosi 2020, mä haluaisin ne ihan alkupäähän kuitenkin niitten turvallisten parametrien sisällä, jos tää nyt menee pari päivällä ohi, niin se ei varmaan haittaa loppupeleissä, kun tää oli kuitenkin sitä Trumpin aikakautta vielä, niin se on ihan sama kuin kaikki on niin sekaisin, niin jos se menee pari päivällä ohi, niin ei se haittaa se Donald Trumpi siellä Suomen vierailu sitten niin kauheasti, että jos se menee sinne alkupäähän. Joo, nyt mitäs me tässä sönkötään? Niin joo. Tää videon tarkoitus oli siis se, että te olette tullut tämmöiseen avaruusrentoutukseen. Ai niin joo. Mä unohdin, että vuonna 2020 tämmöiset ASMR-videot on hyvin suosittuja. Eli niissä on tämmönen rentouttava niinku kuiskinta ja tämmönen se ilmapiiri luodaan niinku äänillä ja fiiliksillä. Ja kun sä oot kerran tullut tähän rentouttavan parantamiseen ja meidän pitää nyt aloittaa tää projekti nyt ihan aluksi. Mun pitää tietää susta vähän jotain, ettei ottaa tämmöset yksin dialogia. Niin jos kerrot sun syntymäpaikan ja syntymäajan. Joo. Okei, sukupuoli. Joo, siis. Okei. Joo, mä saan tänne. Otas mun täytyy laittaa tänne laitteen sen. Misäs se menee? Otas. Vittu kun ei oo kaastina tavaruuskredittejä nyt, niin täytyy käyttää. Onneksi voi käyttää vanhaa teknologiaa, vanhat kuoret, niin mä näppäilen tänne jos sanottiin ihan uudestaan, eli syntymäkuukausi. Kuin mones kuukausi se on sitten. Okei. Joo, ja sitten päivä. Joo. Ja kelloaikaa mä en tarvitse. Nää on tämmösiä tiettyjä protokolleja, mä tarvitaan nää, että syntymäpaikka. Joo. Joo, okei. Nää on tämmösiä hyödyllisiä tietoja, jos me halutaan eliminoida menneisyydestä joku henkilö, niin no läppä. Niin on hyvä tietää se syntymäpaikka ja aika ja tämmöset. Mut mä pistän tähän, kun mä tiedän nää nippelit, niin mä pistän tän pari päivää off ihan vittuluvaksi. Mä pistän vuodenkin väärin tähän, koska ei mennä näitä oikeesti tarvita. Se, että jos joku avaruussija ei saata selville, niin ainakin on sitten vähän henksattu näitä. Koska mihin näitä loppujen lopuksi tarvitsee? Joku sosiaaliturvatunnuskin oli vanha läppä. Senkin pystyy vaihtamaan aina siellä. Joo. Okei, mulla on nyt nää sun tiedot. Jos sanot sun
pyydän sua ottaa nyt muutamia rauhallisia hengenvetoja tähän rauhashenkeen vaan. Voit sä mä lihastella noita maisia, niin mä vähän tässä kirjailen ylös juttuja. Jatka vaan rauhallista hengitystä. Samalla mä kerron, tää on mun huone tässä. Tää nyt ei oo mikään lukali, mutta kun elätään kuitenkin vuotta... Ootas mä nyt tsekkaan mun logista. Vittu, kun tää menee aika niin paljon nopeammin. Vuosi 2011. Silloin kun kehitettiin vuonna... Mä en muista, mä vuosiluvuis vähän huono, mulla on huono aikamuisti, mut tyyli... Tää menee aika niin vitun nopeasti. Tiedäks, kun sä oot vuodessa 2011, niin koita sit muistella jotain nippelitietoa jostain. Se oli silleen niin kuin aikamatkustus, oli keksitty ja muuta, niin... Vähän sitä ennen, niin oliko se vuonna 2020-2050, niin... silloin geeniteknologia kehittyi siihen, me pystyttiin niin kuin nuorentamaan itseämme. Ja me pystyttiin pitämään yllä sitä meidän nuoruutta. Ja, eli toisin sanoen meistä oli kuolemattomia, jos oli vaan tarpeeksi avaruuskredittejä siihen hommaan. Mutta ei se vienyt kuin parikymmentä vuotta, niin avaruuskredit riitti siihen. Niin on, tässä oli tämä vitu avaruusmatkailukista ennen. Mä voisin tätä historiaa teille kertoa, mutta se on paljon kivempaa, että te löydätte se itse. Et koska mulla on tietyt parametrit, mitä mä voin sanoa ja kertoa, mutta tiettyjä asioita, mitä mä en saa kertoa teille. Joo. Tää nyt näyttää, että meillä ei hirveesti ole aikaa enää, kun tää piippaa. Koska mä oon nyt menossa sinne vuoteen 2020. Niin tässä menee pari piippausta vielä. Mun täytyy kytkeä toi muutos. Mun vanhaa laitteesta on, kun toi avaruuskadetti mörkä, niin hoitanut vähän asiat mun puolesta. Mä tykkään tästä retrosta sen verran. Päästään sitten asiaan ainakin tämmöstä. Mä oon ihan Logitechiin tossa logoa kopioitu. Vähän piraatithan nää on, mutta... Okei, 3, 2, 1. Okei, no niin. Nyt mä oon ilmeisesti vuodessa 2020. Sä tulit tänne parannettavaksi, niin pitää katsoa protokollasta kirjojen kirja 3.11 versio. Mä tsekkaan tästä, mikä on protokolla tässä vaiheessa. Okei, mä tsekkaan. 2016, mitä vittua. Okei, tän ei pitäisi, tässä on nyt joku bugi tässä järjestelmässä. Koska ei pitäisi päästä aikaan ennen 2020. Eli luultavasti toi näyttää väärää aikaa, mä en tiedä mutta... Okei, mä tulin tänne vuoteen 2020 nyt vähän auttaa asioita. Tää oli mikä vuosi tahansa, niin tää on tämmönen ASMR-seikkailu roolivideo. Ja tässä on tää mä tulin tosta Gliese 581 Gltä. Siellä mä olin viimeksi nyt lentelemässä, mä oon asunut siellä nyt pari vuotta. Ja nyt on kiva olla Turussa, täällä Vespa Campillä. Tää onneksi sen verran tää laite toimii, että tää osas heittää mut semmosen aikaan, kun Vespa ei itse ole tässä Campillä. Se on luultavasti lenkiltä jossain, mulla ei hirveesti aikaa. Mut otan täältä, mitä mä tein, jos mä oon väärässä ajassa. Okei. Täällä ei kerrota sitä nyt, tässä ei löydy sitä, okei. Parantamisprotokolla, okei. Elikkä toivon, että sä hengität syväntä samaan aikaan, keskityt siihen hengitykseen silleen ja vähän rentoutut, sä voit vähän pistää silmät vähän lupsakammin kiinni ja muuta. Ja... jos sä oot siinä sun tietokoneella tai missä ootkaan, niin ota joku esine siitä, mikä on sulle tärkeä. Ja näytä se siihen kameralla. Joo, tässä... Joo, mä kokeilen vähän tuosta lämpöä. Joo, hyvä just noin. Joo, tuntuuko mukavalta? Okei, joo. Okei. Minkä takia toi esine? Joo. Okei. Mä voisin näyttää... Nyt kun mä oon täällä
vanhan Vespan kämpillä, aikaisemman Vespan kämpillä, niin mä nyt vähän trollaan, mä oon vähän vaihdellut tavaroiden paikkoja jo hiukan. Pöllin sen tuon kameralaturin, koska mä tarvitsen sitä. Ja sitten näytän teille tän esineen. Tää oli mun ensimmäinen kamera, millä mä kuvailin. HI8 kasetille nauhoitti tää videoita. Tää on aika klassinen laite. Mulla on sen verran vähän avaruuskredittejä, että mun täytyy ottaa tää messiin. Se, koska Vespa ei tätä tarvitse, vanha Vespa. Tässä keksii mulla joku, mä oon käyttänyt Vespaa tuon niinku 1000 vuotta. Et keksikää mulle joku nimimerkki. Mä annan teille semmosen tehtävän, että keksitte mulle jonkun uuden nimimerkin, mitä mä tuun käyttämään näissä ASMR rentoutus seikkailurooli matkavideoissa. Ja voin esitellä vähän teille mun alusta näissä ja jotain juttuja tehdä. Mutta mä nyt haluan keskittyä täysin teidän tähän olotilaan. Että jos niinku, mikä oli syy, että sä avasit tämän videon? Okei, joo. No. Ei tullut kyllä kuumetta, vähän semmoista lämpöä. Mä tunnen sitä niinku se aura tossa ympärillä, se aura, semmonen niinku se fiilis, se niinku, se sun niinku asenne. Okei, joo. Tää on tosiaan siellä Vilies 581G:llä tehty, valmistettu. Tää on vaan tämmönen niinku perus fashion juttu. Niin, Vilies 581G, se oli yksi ensimmäisiä planeettoja, miltä löydettiin elämää, maan ulkopuolista elämää. Mä en muista, oliko se ensimmäinen, muistaakseni siellä, no planeetoista ensimmäinen, mutta sitten Jupiterin kuulta Euroopasta itse asiassa löydettiin ensimmäisenä meidän aikajanassa elämää. Sitä valmisteltiin 1,5 vuotta, sitä julkaisua kerättiin aineistoa, että saatiin sellainen kunnon jymypommi. Se tuli siinä 2018-2019 paikkeilla nykyisessä aikajanassa. Se oli aika mielenkiintoinen. Mä voisin kertoa näistä lisää, näistä mun avaruusmatkoista ja muista, mutta katsotaan nyt vielä tätä parantamisprotokollaa. Kirjojen kirjasta, että katsotaan. Tässä sanotaan parantamisprotokollaa. Voidaan käyttää avaruuslaseja. Täytyy olla vähintään 6-levelliset. Okei, itse asiassa mulla on tuolla. Nämä on kyllä halppisversiot, mutta nämä on 9-levelliset. Mä voin itse asiassa näyttää teille, miten nämä toimii. Pistän tuohon eteen, niin katsotaan näkyykö. Niin kuin näkyy, niin siellä rupeaa vähän niin kuin tulee noita leveleitä silleen. Vähän niin kuin utuseksi. Mitä nämä valoi tässä on sen paremmin vielä. Ennenkin jos pystyt pistää sinne taustalle jotain valoa, niin olisi hyvä. Mä katson vähän tuosta, että se on leveleitä, okei. Okei, joo. Joo. Toi on jännä, toi on aika harvinainen. Ootas, mun täytyy nyt. Tää täytyy hoitaa seuraavalla videolla nyt kyllä. Tää on aika rankkaa. Tää liittyy tähän aikaan. Mä en ota onneksi, tai en muistanut tätä. Tää on kyllä jännä nyt tänne miettii näinkin tätä juttua. Tää on tää aika juttu, mut mitäs me tähän voitais käyttää? Okei. Joo, täällä pyydetään Sulla on tämmönen kivettymä. Aika kivettymä. Täytyy hankkia siihen välineistöön, että mä tarvitsen vähän lisää avaruuskredittejä ja katsotaan sitä ensi videolla sitten, jatketaan tätä parantamisprosessia. Toivottavasti tää nyt vähän auttaa, mä ainakin tiedän nyt missä mennään, niin tähän loppuun voisin pistää sun vielä pistän aikakoodiin. Joo. Eli nyt tästä tulee jonkinlaista avaruusopastusta, tulee kyllä. Sä voisit katsoa Googlesta Gliese 581G. Sitten sä voisit hakea
Jupiterin kuutra, et sieltä vähän infoa. Okei. Sen kautta lähdet seikkailemaan ja etsii vähän lisää infoa, niin saada jotain perspektiiviä tähän sun nykyiseen tilanteeseen. Sä oot ollut tässä aikaluupissa vähän liian kauan. Koska 2012 piti olla se julkistus ja nyt sun aivokodenit ei oo ihan kohdallaan, niin täytyy poistaa se kivettömä sieltä. Okei. Sieltä mulla on 5 minuuttia tässä aikaa ennen kuin vanha Vespa tulee tänne kämpille, niin täytyy poistua tästä näin. Noin, katsotaan sitten seuraavalla videolla. Joo, okei. Joo, tää on semmonen mikä auttaisi nyt tykkää tästä videosta sitten. Okei, täällä on muutama jakajakin. Oho, nyt on aika hyvinkin. On vähän huijaisia nyt kauheasti joo. En oo tottunut jakaa Vespa-videoita, ne on kyllä vähän crazy. Okei. Joo, mutta tuolla on tämmönen keskittymä, mikä... Joku tuo pieni ryhmittymä se on, mikä lähtee jakaa autossa, oliko se niin? Okei, nyt tuli lisänä. Okei. Mä oon sentään muuttanut tätä johonkin positiivisempaan suuntaan, nyt sitten päästään eteenpäin tässä. Pistäkää mulle sitä nimimerkkiehdotusta, että mikä on se mun avaruuskadetti nimi. Mä oon nyt tällä hetkellä levelillä 421. Et sen pohjalta vois katsoa, mitä sitä näyttää. Okei, tää näyttää semmoista jotain sulava linja sulittaa punaista vihreät leveliin. Siitä saatte inspiraatioa. Okei. Sitten jotkut yhdistävät pallot. Okei. Siellä on vähän sinistä, mutta ei paljon. Okei. Joo. Ei oo vielä kannabista laillistettu. Ai niin vittu, mä silloinkin polttelin salassa kyllä, laittomasti. Voinkin tehdä nytkin sen, mutta toi saattoi olla vitusta parempaa pilveä. Enemmän CBDtä siinä. Mä voisinkin mennä tonne omaan aikaan takaisin. Tää on ihan samalla mennä tonne avaruusalukseen, että hengää takaisin, niin palaillaan palaa seuraavalla videolla. Pistä tosiaan sitten jotain kommenttia, ideoita, mitä voitais katsoa seuraavassa videossa. Mun täytyy se keskittymä kyllä poistaa ja sitten mä laitan teille nyt määrittääks, että ettikää jotain avaruusmusiikkia, kuunnelkaa sitä. Mulla on ensi videolle yksi äänite myös teille. Palalla, moi. Joo, siis voi hittu, meni se aika vituiksi kyllä. Joo. Okay. En mä tiedä, kun mä en tiedä varmaan, oliko se oikea vuosi vai ei. Mitä niin? Joo, mä kävin juppaassa sen video sinne, että... Jos vitit tsekata, oliks Vespa silloin? Ei, ei, ai niin, se meni kyse oikein, meni, se oli sitä parodiaa vaan silloin. Joo. Parodia. Ei tuu sakkoa vai? Ei parodia, siis hyvä, okei, palaillaan. Juu palaillaan.